Halipa tsuippa. Hirveä kaos, kuten yleensäkin. Tuli paketti. Paketissa lukee hienosti Unitee. Mutta tällä kertaa paketti ei ole tullut Kiinasta, vaan tää on tullut Alankomaista. Ja hankin itselleni niin sanotusti joululahja. Tosin tiedän, eletään toukokuuta. Eletään toukokuuta, mutta. Nyt sain sellaisen lahjan hankittua, mitä olen miettinyt jo no 8 vuotta. Eli lähettäjänä on sellainen kuin Eleshop EU. Ja mitä täällä on? Täällä on laatikko, missä lukee Rigol. Sitten täällä on kevyempi laatikko, missä lukee Rigol. Tässä pitäisi olla, toisessa paketissa pitäisi olla laite. Toisessa paketissa pitäisi olla bussi. Täällä paketissa meillä on bussi. Hieno käsilaukku. Olkalaukku. Kumma vaihdettavalla kätisyydellä. Hieno logo. Täällä on enemmän ja vähemmän taskuja. Tossa on... Mitä? Tossa on USP tökölle reikä. Mielenkiintoista. Täällä on USP-johdot pihalla. Onko näin? Koska minulla ei ole kynsiä. Siinä on USP-A ja mikro-USP. Aika jännä. No, elikkä tämä oli laukku. Ja täällä pitäisi olla sitten laite, mille tuo laukku niin sanotusti on suunniteltu. Laatikon sisällä on laatikko. Elikkä nyt tän on siis kolmas. Laatikon sisällä on laatikko, jonka sisällä on laatikko. Joku jos ihmettelee, mikä minulla on syy, minkä takia minä näitä unboxailen tai teen näitä unboxivideoita, niin lähettäjälle on pikkasen helpompi reklamoida, kun sinulla on video kautta kuvamateriaali. Tässä on itse laite. Tässä meillä on Liteonin USB-C poveri. Tässä meillä on verkkojohto.
mittajohto, toinen mittajohto, kolmas mittajohto, neljäs mittajohto. USP A, USP B laitejohto ja sitten täällä on yksi kappale tällainen banaani. Täältä löytyy sitten tällainen herkkujen herkku. Haisee avistuksen verran uudelle elektroniikalle. Eli Rigol DHO 4804. Nelikanavainen 70 MHz oskilloskooppi. Oliko samplereitti 1,25 GHz. Ja näin poispäin. Mitä tämä maksoi? Maksoi rahaa. Suomesta tällainen kustantaa noin 500. Ulkomailta tällainen kustantaa kappas keppana noin 500. Elikkä oli tarjouksessa niin sanotusti. Sinne tulee sähö. Tonne tulee punainen valo. Siitä kun painetaan, niin alkaa disko. Täällä meillä on mittajohto tai mittapää. Tänään mä käynnistelen itseä jonkin aikaa. Täällä on mittapäähän tarvikkeita. Tällä hetkellähän sen pitäisi näyttää kutakuinkin tyhjää, kun meillä ei ole mitään kiinni. No. Nyt pitäisi vissiin opiskella, kuinka tätä keksintöä ajetaan. Hyvin huomaa, että meillä on laadukkaat mittajohot, kun tää heittelee vähän mitä sattuu. Täällä on joku 10-kertainen. Nämä on vähän luokattomat nämä mittajohdot. Itse asiassa tohon tulee maadotus. Ja tohon tulee mittapää. Sitten tätä pitäisi opiskella käyttämään. Eli sinne meille näemme tulee tällainen kanttiaalto. Kanttiaalto, eli se niin sanotusti toimii. Koira halusi tulla häiritse. Jokunen varmaan miettii, minkä takia juurikin Rigolin DHO 804 malli. No, varmaankin omalla kohdalla suurin syy oli se hinta. Elikkä
Tästähän on olemassa myös DHO2, mikä on kaksikanavainen 70 MHz. Sitten on olemassa DHO814, mikä on neljäkanavainen 100 MHz. Ja sitten on olemassa DHO900-sarja, mikä on nelikanavainen ja 125 tai 250 MHz. Ja esimerkkinä nyt tämä 804, niin tämä maksaa verottomana 399. Käytännössä katsoin niin kotimaasta kuin ulkomailtakin. Ja DHO 814 vastaavasti maksaa sitten verottomana 499 €. Elikkä siinä on verottomassa skoopissa verottomassa hinnassa se 100 € hintaero, mikä sitten verollisena on hippasen enemmän. Ja koska tuli vähän tutkittua aihetta, niin 804 ja 814 on raudaltaan sama laite. Laitteessa on siitä teknisesti ottaen vaan ohjelmallisia rajoitteita. Ja nyt kun minä muistan mistä, utility, about, kappaskeppana, en tiedä tarkentaako kokeilla. Ei välttämättä tarkenna. Mutta model DHO804 max bandwidth 100 MHz. Ja toinen mielenkiintoisuus on sitten se, että tässä laitteessahan on normaalisti memory deppi on nyt kun minä muistan mistä se löytyy, tuolta kun se löytyy. Memory deppi on normaalisti 25 M. Elikkä sinne mahtuu laitteen muistiin 25 miljoonaa mittatulosta tai miten se nyt menekään. Ja kappaskeppana jostain syystä tässä kyseisessä laitteessa niin memory deppi on 50 M, eli 50 miljoonaa. Eli Rigolink-skoopeissa on sellaisia hauskoja ominaisuuksia, eli niissä on ohjelmallisia rajoitteita. Ne on raudaltaan samoja, ja uuden kalliimpiin skoopeihin niin Rigol kauppaa päivityksiä, millä saat ostettua ohjelmistoa siihen kyseiseen laitteeseen. Ja näissä halvoissa skoopeissa niin sitä ohjelmistoa ei pysty ostamaan. Mutta onneksi tuolla on internetti täynnä minua fiksumpia ihmisiä, jotka laittavat ohjeita, millä saadaan revittyä halvemmasta laitteesta niin sama hyöty kuin siitä hippasen tyyrimmästä laitteesta. Ja nämä muutokset, eli toi bandwidthi nosto 70-100 MHz ja sitten tuo memory depin tuplaaminen, niin nämä ei ole mitään muuta kuin ohjelmallisia pikkusia näppäilyjä. Siihen löytyy tutoriaalit netistä, joten minä en ala niitä sen enempää käsittelemään. Eli tällaiset loppusanat tähän. Tuli printattua tuohon keksintöön manuaali, 266 sivua, ja nyt pitää seuraavaksi alkaa sitä vähän lueskelmaan kautta tavailemaan, että palautuu mieliin, miten tällaista oskilloskooppia ajetaan.
Viimeksi olen tällaista laitetta ajanut tollaset 28 vuotta sitten. Ja silloinkin skoopit olivat puhtaasti analogisia, eli hippasen on muisti hatara, että miten tätä ajettiin. Ja siihen aikaan, kun kaikki toiminnallisuus löytyy noista nutikoista, ja tässä kun löytyy tuolta näytön alta sitten valikoista pikkasen lisää tota matskua. Mutta eiköhän tämä jossain vaiheessa saada jotain aikaiseksi.